alustus. Opiskelijoista 53% kärsii sellaisista terveyteen ja psykososiaaliseen hyvinvointiin vaikuttavista tekijöistä, jotka haittaavat opintojen etenemistä. Ja kysymys kuuluukin, tulisiko AMK-opiskelijoiden terveydenhuolto liittää YTHS:n piiriin? Kiitos. Ja sitten se on Hannan vuoro aloittaa. Kommentit tähän? Joo, kommentit tähän. Joo, kyllä ilman muuta tämä tuli eilen, tämä sama asia tuli tuolla Porissa tekniikan yksikössä, olin kuuntelemassa tätä vastaavanlaista paneelia. Ilman muuta ei ammattikorkeakouluopiskelijoiden pitäisi olla yhtään sen huonommassa asemassa kuin yliopisto-opiskelijoidenkaan. Että kyllä se monella paikkakunnalla sitten se kuormitus on noin yleisiin terveyskeskuksiin aikamoinen, että sinne on sitten opiskelijoiden ehkä hankala päästä, kun on ihan tavallisten kuntalaistenkin saattaa olla sinne vaikea päästä, että on kyllä sitä mieltä, että YTHS-systeemi olisi hyvä. Onneksi en jatkanut äsken vastaustani, koska meinasin nostaa opiskelijoiden asemasta esiin nimenomaan myös nämä muut puuttumiset opiskelijoiden hyvinvointiin. Yksi siitä on nimenomaan terveyspalvelut ja siellä erityisesti psykososiaaliset palvelut. Voisiko sanoa niin, että jos johonkin tässä yhteiskunnassa kannattaa satsata, niin meidän kannattaa satsata lapsiin ja nuoriin. Ja missä nähdään se lasten ja nuorten hyvinvoinnin tila paremmin kuin kouluissa, oppilaitoksissa ja opiskelijoiden kohdalla moni on poissa sieltä kotoa, poissa ehkä siitä tutusta ympäristöstä, ehkä niistä vanhoista ystävistäkin. Ja jos ei tilanteeseen puututa koulussa, jos ei ole mahdollisuutta sitä kautta ohjata opiskelijoita sitten terveyspalveluiden piiriin sujuvasti, niin se on niin kuin erittäin huono asia, se on huolestuttavaa. Silloin voi käydä niin, että syntyy niitä poissaoloja, joista tässä äsken oltiin huolissaan. Se nuori jää kokonaan vaille niin kuin mitään apua, jää yksin niiden ongelmiensa kanssa ja tilanne kärjistyy silloin kyllä niin pahaksi, että pahimmillaan se johtaa siihen, että nuori syrjäytyy kokonaan elämästään. Eli hyvin pienillä asioilla, hyvällä terveydenhuollolla, säännöllisillä kontakteilla, helpolla, matalan kynnyksen palveluilla, niin meillä olisi mahdollisuus parantaa nuorten tilannetta, mutta se kantaa hedelmää sitten myös jatkossa. Että kyllähän sitten ne nuoret, jotka saa sen avun varhaisessa vaiheessa, niin ne jaksaa työelämässä myöhemmin aikuisena paremmin ja ovat sitten myös sinne niin kuin vanhuuteen asti niin ihan erilaisen elämän läpikäyneet. Eli ihan ehdottomasti tämä pitäisi muuttaa. Joo, tällainen säätiöpohjainen opiskelijoiden niin kuin oma terveydenhuoltojärjestelmä niin on ehdottomasti kannatettava. Että tässä se on sekä opiskelijoiden kannalta hyvä asia, koska kunnilla on, niin kuin tuossa Hanna totesi, niin on erilaiset resurssit järjestää näitä kunnallisia palveluja. Mutta se on myöskin kuntien kannalta reilu peli, koska nämä paikkakunnat, joissa on paljon opiskelijoita, ne kuormittaa sitä paikallista perusterveydenhuoltojärjestelmää. Et se on todellakin niin kuin molempien osapuolien kannalta oikein, että mennään tähän suuntaan. No niin, tässä nyt näkee, että olen tämän verran hiäkäs, että joudun kysymään tässä naapurilta, että mistä on kysymys. Se tuntuu todella hurjalta, jos on näin, että te ette ole esimerkiksi tämän terveydenhuoltosäätiön alaisuudessa. Koska juuri tuossa, kun mä mainitsin, että nuorillahan voi olla täältämään, se opiskelupaikka ei olekaan se oikea, eikä ole sellainen, mitä on ajatellut. Niin silloinhan se voi ajaa tällaisiin tilanteisiin, että siihenhän pitää puuttua ajoissa, ilman muuta. Viimeisenä vastaajana tyydyn vaan toteamaan, että YTHS:n tarjoamien terveydenhuoltopalveluiden piiriä pitäisi laajentaa ja sisällyttää myöskin ammattikorkeakouluopiskelijat siihen. Kiitoksia. Sitten seuraavaan